käytän pulttipyssyä avaamiseen. Se on vähän nopeampaa. Jotkut väittää, että kampiakseli menee rihdistä, mutta tietysti jos oikein kunnolla hakkaa, niin kyllähän voi näin käydäkin, mutta se otetaan aika nätisti ja varovasti auki. Ja nyt me otetaan tulppa-avain. Pannaan vähän kiinni tulppaa. Ja nyt siellä on aika hyvä puristuspaine, kun se löytyy välissäkin, niin ei paljon pyöri moottori ympäri. Sitten otetaan pulttipyssy, jota olisi voinut tietysti olla valmiiksi. Otetaan 13 mm avain ja sitten muistetaan katsoa, että se oikea suunta. Ja sitten kevyesti auki. Noin. Ja samalla otetaan toinen puoli. Ja nyt mulla on tää pikkasen tämmönen reistaileva tää mun pulttipyssy, mutta lähtee hyvin pois. Sitten 19 mm. Otetaan ratas samalla irti. Ja tää pitää muistaa, että ratas pyörii sitten väärään suuntaan. Eli se aukee tuonne eteenpäin niin sanotusti. Täällä on liima ollut vähän välissä. Sitten pulttipyssyllä en laita kyllä kiinni näitä sitten, että rattaan laitan, mutta en tota sytytyspuolta. Ja vauhti, tai anteeksi, rattaan puoli otetaan tämmöisellä työkalulla. Siihen on ihan oma erikoistyökalu, kannattaa käyttää. Kyllä voi lähteä ottaa ihan tavallisella ulosvetäjälläkin, mutta tää on ihan tehty sitä varten. Mä käännän tämän kohta, niin näette miten tää toimii. Se on tossa kiinni. Sitten otetaan jakoavain, mitä ei normaalisti käytetä. Mutta tässä se ei nyt haittaa, koska niin iso avainta mulle nyt tässä nyt satulee käsilläni ja 17 mm kiintoavain. Sitten vedetään auki ja mäkin käytän rattaan ja tämän ulos tai ton mutterin alla keskikovaa loktaittia. Tämän käännän, niin tää on helpompi ottaa. Ei tarvi nylkyttää tätä. Siinä on ratas, ulosvetäjä, näkyy tuo akseli. Tässä akselipinnalla ja tässä kierteessä käytetään nämä loktaat. Ja täällä on tämä, mikä pitää muistaa sitten, joka voi aiheuttaa vähän paineessa ongelmia. Painetta ja sitten sitä reikä täältä, niin kannattaa täyttää liimalla ihan, niin sitten se ei kiusaa sieltä. Siinä on yhteys kampikammioon sitä reiästä, niin ei tule sitten alipainetta ylipainetta ongelmia siinä. Okei. Ja nyt sitten otetaan tuo sytytyspuoli. Sille on oma työkalu. Tämä on Raahnen valmistama ja tämän pystyy itsekin tekemään tämmöisen työkalun. Ihan vähän paksummasta latasta voi tehdä. Se ei ole mitään vaikea. Tässä nämä 4 mm avaimella kiristetään nämä ja mahdollisimman pitkälle, niin pitkälle kuin kierrettä riittää. Kyse kumminkin alumiinikierteestä, eli silloin kannattaa kyllä vetää ne mahdollisimman pitkälle. Ja vanhoissa vauhtipyörissä nämä niin sanotusti korkkaa aina silloin tällöin. Ja sitten joutuu niitä, kun vetää isompaa kierrettä tai sitten lankakierteen laittaa sitten korjauskierteeksi. Lankakierrekin kannattaa laittaa niin kuin täyspitkä lanka, niin kyllä sitten kestää isältä pojalle. Että vauhtipyöriähän on eri painoisia sitten kahta eri painoluokkaa on. Muistaakseni oliko 410 grammasta, onko se 500 grammasta. Että missä mä nyt on hirveästi sitten. Mä makuasioita sitten niiden kanssa pelleillä, niihin mä en oikeastaan puutu millään lailla. Nyt täältä sitten kiristetään nämä suunnilleen tasaisesti, että se on suorassa tää vauhtipyörä. Tai tää ulosvetäjä. Ja sitten tässä kannattaa olla hieman varovainen tässä hommassa. Käytetään sillä lailla joskus pientä apuvälinettä, eli ihan vasaraa, mikä kannattaa normaalisti kyllä pitää mahdollisimman kaukana moottorista, että sitä ei paljon siellä tarvitse käyttää eikä pidäkään käyttää. Nyt kiristetään, tää lähti aika helposti. Ei ollut ongelmaa. No, tosi tiukkaan kiinni ja pieni kopautus silloin kun saa jännityksiä, muista, että pitää kiinni, että vasaralla kopauttaa pikkasen tuohon kuutin päähän, niin johan lähtee. Mutta ei hirveellä vauhdilla. Sitten otetaan, aina kannattaa laittaa sitten kaikki, tässä nyt ei ole oikein oppisesti ollut laatikkoa sen takia, että näette nämä kaikki
rojut, kun ne tippuu. Mutta yleensä kannattaa kerran laatikkoon kamat. Tämä rupeaa sitä meikäläisellekin ikää olemaan niin paljon työkaluutta ei pysy käsissä. Näkyykö tänne päin mitään? Se vaan kuuluu ääni, mutta ei kuvaa näin. Ihmettelee, mitä täällä tapahtuu. Ne on kuvaaja pikkasen unessa, mutta ei se mitään. Se on ensimmäistä kertaa asialla. Parempi, että siellä on joku linssin takana, ei ollut ketään eikä huomattu, että kamera ei ole käynnissä. Näinkin voi käydä tietysti. Siitä ei voi saada kuin meikäläistä. Minä olin painamassa nappulaa tähän. Ja nyt sitten tämän sytytyksen kanssa on semmoinen homma, että jos te haluatte sitten ennakkoa lisää tai vähemmän, niin tästä pyritään sitä neuvomaan sitten. Ja katsotaan ensin tämä ennen kuin ennakkoa laitetaan, niin kerrotaan, miten pystyy hyvin katsoa sitten. Kun tuossa, jos sulla on alipainevuoto ja sä et tiedä kumman puolella Stefaa, tai kumman puolella on alipainevuoto, onko vauhtipyörän puolisessa Stefassa vai vetopuolen Stefassa. Ja itsellä niin kuin kokemuksen myötä on se, että tämä on tämä vauhtipuolen pyörän puoleinen Stefa on se, joka vuotaa tai kuluu herkiten, koska tänne ei tule voitelua. Rattaan puolella on voitelu, ketjurasva voitelu useasti. Ja sitten nämä Stefatkin tuppaa vielä. Et jos te ajatte sillä lailla, että teillä on pitkiä taukoja, että kone seisoo kuukaudenkin, niin kannattaisi kyllä aina ruskuttaa kevyttä öljyä. Yrittää saada pillin kanssa tänne ennen kuin lähtee ajamaan. Koska kumilla on semmoinen taipumus, että vaikka siellä on ollut öljyä, niin se vetää imasee se öljyt kumi sisäänsä. Ja sitten se on kumminkin kuivan oloinen, että akseli on kuiva. Ja silloin se näkee yleensä siitä, että siellä Stefa vaihtoi yhdessä, niin on kumipurua pitkiä poikia. Ainahan Stefa pitää voidella, kun sä laitat sen sinne, että se akseli ei saa olla kuiva eikä Stefan huuli kuiva silloin, kun se asennetaan. No niin, eli mä näytän sen nyt sitten, enkä vaan puhu. Eli me otamme tämmöisen pipetin, mikä meillä nyt tässä on ollut palotilan mittauksessa. Saako sitä kuvaa tänne? Laitetaan tänne. No nyt nää on tällä pipetin sisällä kaikki öljyt, mutta me laitetaan tähän Stefan öljyä, tähän täyteen automaattiöljyä. Ja sitten sinne. Tätä ei voi nyt havainnollistaa muuten kuin kertomalla, kun tässä ei vuoda, mutta se näkee hyvin. Kun nyt on laipat kiinni, ja laippo jos ei irrotettu, kun vuotoa etsitään, niin sitten laipat kiinni ja pumpataan alipainetta, niin tämä öljy hävii täältä sitten. Se, jos tämä puoli vuotaa, niin se imasee öljyt sisään. Sieltä kuuluu vaan semmoinen, ja sitten öljyt on sisällä, niin sen pystyy hyvin näin havainnollistaa se, kumpi puoli se on. Ja sitten vaihdetaan tämän puolen Stefa, ja muistetaan laittaa ne rasvat ja sitten niin tarkistetaan uudestaan se paine ja yleensä se löytyy sitten siitä se syyllinen. Että ei tarvitse oikeastaan aina vaihtaa edes. Harvemmin menee tuo toisen puolen Stefa. Jos on vuotoja vielä, niin sitten toisen puolen Stefalle tekee saman tempun tämän öljyn kanssa. Niin sä näet siitä sen sitten, että mitä siellä tapahtuu ja kumpi Stefa sillä on vuotava alipaineen suhteen. Stefan työkaluja käytetään, sitä voi käyttää. Siinä on olemassa ihan työkalut siihen, Stefan ulosvetotyökaluja tämmösiä, missä on tämmönen kartiokierre. Ja tää on tarkoitettu lähinnä tuolle isommalle puolelle, mulle itellä tälle pienemmälle puolelle tää menee, mutta hirveä duuni työntää tätä tänne. Ja tää kierretetään niin syvälle kuin se menee ja sitten tästä pultista sen toimii niin kuin ulos vetäenä, se Stefan tulee nätisti ulos sieltä sitten, ettei tarvii purkaa. Sitten toinen vaihtoehto, tätä ei viitetä rikkeä, koska tässä on hyvät Stefat rikkoa. Toinen vaihtoehto on sitten ruuvimeisselin kanssa, mutta siellä kannattaa käyttää apuna sitten, eli tungetaan ruuvimeisseli, rikotaan tämä Stefa tänne väliin. Mutta kannattaa käyttää tässä suojaa, tässä on jotain muovia, puuta tai jotain alumiiniluiskaa, mitä vasten sitä painaa, ettei riko tätä Stefan pintaa, koska sitten on vaikea laittaa Stefaa enää paikalle. Se tulee sieltä sillä lailla, kun sä nylpötät sen ylös sieltä. Se on pikkasen tuskallisempaa. Ja kokeillaan, tuossa oli idea tämmöisestä koukusta tehdään, mutta täällä on aika kapea väli. Tässä on hyvä tämmöinen jousikoukku, mistä voisi yrittää tehdä sitten, että kaventaa. Tämä pitää kaventaa vielä aika paljon niin, että se mahtuu kääntyä. Eli menee tuosta Stefan välistä ja kääntyy siellä niin, että pystyy vetämään sen ylös. Sen Stefan, mutta kerrotaan tästä lisää sitten, jos me onnistutaan, ilman että rikotaan sitten päätä ja pää katkeaa, sitten se on kone sisään, niin joudutaan purkaa sitten moottori. Kerrotaan siitä myöhemmin.
miten se tota ei sinne saa tommosenaan.